aletaanpas kattelemaan sitten takaa ysiä Pohjois-Karjalan avointen finaalikierroksen 2024 vuoden avoimen luokan kärkikorttia. Täälläpä selostamassa edelleen Nivalaisen Ville. Ja Laajasola Joni. Joo, etuisillä nähtiin monenlaista, aika paljon semmoista puttien haparointia, pikkusen semmoista kontrollin pettämistä ehkä noissa väyläheitoissa niin edelleen, mutta Kyllä. ihan suhteellisen kuivin jaloin tässä porukka selvisi. Ennen takaysiä tilanne on tämän kortin osalta Juuso Timonen -7, Eemi Pantsari -5, Sammy Pylkki -5 ja Oskari Anttila -3. Samme on noussut ihan hyvin tuolta. Lähti nelos sieltä ja on nyt, jaetulla toi kakkos siellä tämän kortin osalta ainakin, mutta Joo, kakkoskortti tulee siellä aika vauhdikkaasti perässä, että sillä on haistettu, että nyt ykköskortti on ehkä vähän jarrut päällä vielä Kyllä. menossa. Sitten on vielä 10. Semmoinen suhteellisen suora avaus, jos Goldi ja Diamondi on enemmän semmoinen hysse kautta fore antsa, niin tää on sitten aika suora ja antaa kiekon tehdä Kyllä. työt sitten tonne vasemmalle oikeakätisellä heitteellä, vasurilla fore. Joo, aika tyypillinen taitaa olla joku väylädriveri, tämmönen hysseflipin tyyppinen, mitä Sämmykin aika tossa heittää. Tai sitten joku midari suora, jos vaan kättä riittää tonnekin vaattiin tuohon sviittiin, varmaan jonkun tyyli 90 heito voisi. Joo, semmoinen 90 suora, niin siitä on kyllä hyvä jatkaa sitten. Kestää niinku mitä ylimääräistähän tähän ei voi sinne lähteä hakemaan tämmöistä niinku pientä feidavaa. Tää on kyllä tosi komea heitto. Tuo on niinku, Aivan täydellinen. joo, käytännössä vähän pitkälle jopa sitä ihan perusviitistä, mihin aika monesti päädytty, on tosi hyvä. Joo. Mutta se, että jos sinne nyt saa sitä feidiä vasemmalle lopussa, niin se vie vaan väylän suuntaan sitten tuonne, kun päästään mutka ohi. Tässä on kanssa tosi hieno heitto. Kyllä. Ei jää kovin isoa työtä enää sitten tehdä tuota loppulähääriä. Mutta Pylkki on täällä kyllä nyt pikkusen ongelmissa ja lähtee pystykiekkoon Joo, näyttää, harrastamaan. Onko sormirollerilla vai? Joo, se on yleensä paha merkki. Kyllä. Jos Lykylä joutuu sormirolleria tekemään, niin se on todennäköisesti jokunen metri eteenpäin, sitten mietitään tilanne uusiksi. Niin kuin joku, joskus on kuullut sanoa, että yleensä ne tulee pareita. Jos ei sormirolleri, niin yleensä 2 kappaletta saa heittää. Kyllä. Ei ole helppo Ei. vieläkään, mutta Tuo lähti korkea, tosi isossa antsassa. Se muuten käsittämättömän hyvä heitto. tuulettaa, taisi uja korille. Riittävän korkina, riittävän ylivakaa, niin sitten pääsee varmasti tuonne mutkan taakse. Mutta aika pieni gäppi oli kyllä navigoida tuosta. Joo, oli vähän semmoinen sankariheiton Joo, tyyppinen. nyt Anttilalla näyttää, että pikkusen, vähän liian ylivakaa kiekko taas, että puri feidi tuossa liian aikaisin. Timosella joutuisi olemaan aika korkea heitto ja aika ylivakaa. Nyt lähtee kyllä matalana tämä heitto. Meneekö? Puhut vähän suojassa tuossa OB-alue. Tulee tuossa kuitenkin, olisi varmasti mennyt sinne. Joo, hyvin lähelle ainakin sitä OB-aluetta. Kyllä. Nyt olisi Pantsari ihan optimipaikalla, että tästä voi heittää joko korkeana tai sitten skipillä maan kautta tai miten tykkää tehdäkään. Pikkusen oikaisee nyt kyllä. Oikaisee tuosta viimeisten puitten etupuolelta. Vähän tuurilla pääsi läpi. Joo, varmasti käy Eemille kyllä. Tuo lopputulos. Siinä. Joo, vähän semmoinen erikoisen näköinen heitto. Ei hirveästi välejä ollut, mutta ei oikein korille päin suuntautunut missään vaiheessa. Joo. Timoselta hyvä semmoinen 14 metrin. Kyllä. Pantsarikin on täällä jossain ysissä. Kyllä. Pöröputtia ja laittaa. Joo, se näytti aika normaali Pantsarilta tämmöiseltä rennalta, toinen käsi taskussa suunnilleen. Ja hirveät tuuletukset. Joo, se on riehantuva kaveri. On kyllä. Tässä jonkunlaista mielenhallintaa ehkä saada tälle kaverille. Joo, Sämmä on tullut itse korista vähän pitkäksi jopa sillä Aivan käsittämätön birdie. Joo, tai itse Ei kun Paarse itse asiassa, joo.
Siellä oli se yksi sormirolleri välissä. Kyllä joo, se unohtui jo ton edellisen heiton mietinnässä. No niin, Anttila oli hyvä putti. Kyllä. Anttila vähän kangerteli tuossa alkuysillä noiden puttien kanssa. Jep. Nyt oli täysin keskellä. Kyllä. Sitten mennään vähän tuonne avoimelle puolelle. Joo, ensimmäinen tämmönen, se ykkösväylän jälkeen oikeastaan ensimmäinen leveä avoin baana ja Kyllä. tässäkin taisi vähän tuuleskella. Joo, muistaakseni tuuli jo jonkun verran, en muista suuntaa, mutta todennäköisesti tuolta lentokentän suunnalta, eli tiiltä katsottuna vasemmalla. Joo, se on aika tyypillinen tuuli toi sivutuuli tässä väylässä vasemmalta oikealle. Pantsari jäi vähän lyhyeksi. Anttila lähtee rystyllä. Ei pidä. No, ei taida pitää tulla OB-tikkuja on tuolla laidassa, mutta taisi jäädä peliin vielä tuo. Joo. No, katsotaan mistä jatko on sitten. Pylkki lähtee kämmenellä. Tämähän on kämmenelle niin kuin tehty väylä, mutta kääntää yli. Onko sielläkin taas jotakin ihmeellisiä virtauksia? Ja tää taisi painaa kyllä autin puolelle. Ainakin hyvin lähellä ollaan sitä. Kyllä. Timonen lähtee korkeana. Sekkä ei pidä kulma ja tää kyllä menee auttiin. Tää on varmasti autin puolella. Joo, kyllä sieltä pylkkikin ottaa vähän askeleita. Mutta ei tainnut olla autissa asti. Olisiko se ollut ihan siinä rajalla? Joo. Sieltä semmonen... Aika hyvän näköinen layuppi. Kyllä. En tiedä hakiko, mutta... Timonen on korin tasolla käytännössä, mutta taisi olla autissa avaus. Joo, ihan reilusti oli autissa. Täältä on vielä pitkä matka. Pitkä matka korille. Tuossa näkyy tuo tuuli. Joo. Pudotti aika reippaasti tuota putteria, kun oli... Taitaa olla itse asiassa edellisen väylään niin vähän takaa 15 tuuli. Kyllä. Eli Monsterilla meillä on pikku vastasta ehkä luvassa. Todennäköisesti, jos ei pyörää tuulet. Pantsari semmosen 15 metrin. Näyttipä hyvältä. Mutta hyvä pehmeä roikku. Roikku, mikä ei sitten mene kauaksi korista kuitenkaan. Tuossa näkyy paijasta, että aika kova vastatuuli sai putata ja vähän nauriskellekin semmoinen. Oli tosiaan tosi puuskittaisia tuulia koko päivän. Varmaan aika haastava heittokeli siinä mielessä nämä avoimet väylät. Ja sieltä nostellaan paaria muille. Timonen OB4. Sitten pitäisi olla semmonen aika simppeli väylä näille heitteille. 109 metriä. Siinä alussa vähän joutuu pujottelemaan, mutta hyvin selkeä toi loppu. Kyllä. Loppu niin kun tästä näkyy, niin ei siinä ole kun heitä käppiin ja käy nostelemassa. Fore on aika yleinen peli. Nyt kikkas vähän puusta. En tiedä menikö OBlle asti Eemin heitto. Todennäköisesti. Anttila lähtee rystyllä pelaamaan tätä ja tuulen suunta oli siltä aika hyvin kiekkoa kannatteleva ja todella hieno heitto. Tulevan tosi hieno. Tästä kuvakulmasta ehkä hämää, miten hyvä näytti, mutta ei se ehkä ihan korilinjassa ole. Ei se ehkä ihan aika ollut, mutta ei sitä hirveästi tarvitse putata ennen kyllä. Ja Pylkki pelaa kämmentä tietysti. Aika korkealle nostaa, eli tuo pikku vastainen vähän kippailee nostaa ja vielä ollaan pelissä, mutta joo. Vähän kaukana. Ei nyt hirveän kaukana, siellä kympin rajamailla. Kympin rajamailla, joo. Timonenkin lähtee näköjään rystyllä. Joo, Timonen taisi pelata aika iso osan koko kierroksesta rystypeliä, että joo, ei sitä olisiko 1-2 kämmentä ollut semmosia. Joo, avauksilla ei ainakaan kämmeniä ihan hirveästi nähty Timosella. Eemi on autissa
Joo, se sen verran kikkiä otti siitä pikkupuusta alussa, että joutuu aika kaukaa vielä pelaamaan kakkosheittoa tai kolmosheittoa. Kyllä. Korkea hysse. Joo, vähän huonosti näkyy, että minne kiekko tipahti, mutta lähemmäs kuin nämä. Kyllä. Timosella semmonen 10. Ja varmasti keskelle. Kyllä tää on vakuuttava hyvän näköistä tämä Timosen puttaaminen. Niin rauhallista tekemistä, tuommoista pantsarimaista tyyneyttä. Kyllä. Ja ihan omanlainen semmonen suora tyrkkäsy. Sämmylä vuoti korista ohi kokonaan putti. En tiedä, vaikuttiko tuulet vai oliko vai joku. Eemi oli tullut tänne. Oho. Siinä näytti tuossa rannetten, että ylimääräistä. En tiedä, Joo, onko Eemillä tommonen se on ehkä tommonen vähän sivun kautta tyrkkäävä toi Eemin putti tyypillisestikin, että ei kovin suoralinjainen. Linjainen, että se lähtee niinku vähän tuolla niinku omasta mielestä pikkusen ylimääräisiä liikkeitä. On hirveän tehokas se on, vaikka siinä on niitä. On. Mutta ehkä joskus voi kostautua sitten tuollaisena, että se ei suuntaudu korjakoon. Nyt on puttimurheita kyllä. Joo. Vähän tällä ryhmällä. Joo, pylkkikään ei osu ketjupakkaa, että mennään vähän molemmin puolin ketjupakan ohi. Sieltä. Oho. Vähän pystyyn kääntyi tuo kiekko tuossa. Tuo pantsarilla ehkä vähän tuommoinen pystyyn kääntävä on se. Se vähän hysse-asennossa osuu sitten tuonne koreen. Sitten on väylä 13 ja todennäköisesti helpoin väylä. Joo, tää on pelannut helpoimpana tässä kisassa ja tähän väylään tullaan tekemään varmasti muutoksia tuonne tuleviin kisalayoutteihin. Tällä hetkellä tässä on niin moni myrsky repinyt näitä puita alas, niin tää on hyvin simppeli hysse tai sitten tuolta vasemman kautta pikkunen rystyantsa oikeakätisellä heittäjällä ja käytännössä virhe, minkä voit tehdä, niin mennä liian leveiksi tai yrittää oikeasta, että hyvin semmoinen perusheitto. Kyllä, monesti midari, putteri tai joku fairway driveri, tommonen hyssä vaan. Joo, tää vuottaa pikkusen tuonne oikealle ja se on se ainut virhe, minkä voi tehdä oikeastaan tässä. Kyllä. Oikeakätisenä pelaajana. Ennen tässä ei ollut hyssäkäppiä, oli vähän pakko pelata tuosta niin vasemmasta raosta. Joo, kyllä, ja silloin oli nuo puut vielä pystyssä, että meillä on pari myrskyä täällä tuhonnut puustoa, katkenneet puolesta välistä ja sitten kierron kannalta vähän ongelmallinen paikka tässä, mutta varmasti jatkossa katsotaan, että saadaanko väylää pidennettyä tuonne sitten tästä katsontasuuntaan päin jollakin tavalla. Pantsari heittää aika hyvännäköisen heiton, millä ihan tommonen perus kevyt hysse. Kyllä, kori alle. Anttilalla on vielä matkaa vähän toista kymppiä täältä ja aika kivan tommosen layup. Joo, joutui vähän venyttelemään tommosen antsaputin tynkkään, mutta keskittykö liikaa? Vähän näytti, että olisi haukannut tuo kiekko ilmaan ja puottanut alas, että oli vähän semmoinen nose down. Joo, vähän niin pylkillä ehkä tyypillinen onkin semmoinen vähän nose down putti. Kyllä, todennäköisesti jos on ollut pieni vastatuuli tuossa, niin sehän tiputtaa. Jos on semmoinen nose down putti, niin Timosen putti toimii varmasti tässä tuulikelissä hyvin, että se on niin suora, kiekko on niin vaakasuorassa. Joo, ei ihan hirveästi tuulet kyllä vaikuta varmaan tuohon puttiin, ja se on ja kovaa putti. Joo. Ihan sama miten lähellä tai kaukana on. Kyllä. Tosi lujia puttaa. Joo. Ja Anttila nostaa varmasti sisälle.
Eli tästä väylästä tuloksena Timonen Pantsari Birdit ja Anttila Pylkki. Timonen Pantsari Birdit ja Anttila Pylkki paarit. Sitten mennään Monsterille. Joo, tässä niin kuin näkyy, niin tulta ilmaa liikkuu siellä ja ei ole tällä kelillä ihan semmoinen pirkkoautomaatti. Ei oo. Aika harvalla kelillä tietysti onkaan. Kyllä. Vaikka Fripa kanssa näytti, että heitetään putterilla. Joo, Pelkällä putterilla pöröletään vielä. Joo, ehkä tässä on ongelmana, että nämä käyttää terävärenosia kiekkoja Niin. nyt nämä pelaajat sitten. Että tässä Ei, kyllä lähti hakemaan Joo, tosi pitkälle. joo, ja haastaa kyllä nyt oikealla ja auttia aika reippaasti siellä, että ihan ollaan kyllä autin rajoilla. Kyllä. Anttilalla näyttäisi aika hyvä. Pikkusen leikkaa liikaa. Tähän tuuleen tämä on tosi hankala tämä kulmakontrolli tehdä. Että On tuuli päässä kiekon kannen päälle ja sitten se ei enää anna pallattaa sitä ansakulmasta, jos noin käy. Sä myöitte, että ilmeisesti todella alivakkata kiekkoa. Niin, Vähän näyttäisi. Tulee Hyssestä rolleriksi melkein. Joo. No näköjään rolleriksi. ja kuttaa autti. Joo. Siellä joutuu vähän katsojat väistelemään näköjään. Joo, tässä oli joku 30 henkeä ehkä katsojia mukana tuossa loppukierroksen vaiheessa. Ja ihan kiva yleisö sitten. Kyllä. Anttilalla vähän korkea. Ja haastaa taas vasemman puolen autti ja sinne sukelletaan. Eli tässä on nykyisellään vasen ja oikea puoli on suljettu noilla auttikepeillä. Eli nykyisin tarvii pysyä tuossa 50-metrisessä rännissä, Kyllä. joka on näissä tuulissa yllättävän haastava. Se on. Ja varsinkin, koska tää on niin pitkä väylä, niin tässä on melkeinpä pakko heittää vähän rimmisempää kiekkoa, niin sitten toki vaikeampi kontrolloida myös. Just näin. Ja Pylkki lähtee täältä auttirajan tuntumasta. Hyvä jatkopaikka, saa vielä vähän tuohon korkeuseroon hyödynnettyä heiton pituutta ja tullaan pitkälle. Kyllä. Sitten Pantsarin kiekko löytyy ja tämä taisi olla pelissä tämä heitto. Taisi vielä olla. Joo, mutta tämä seuraava, tämä painuu kyllä niin puhtaasti autin puolelle. Ja taisi mennä aika aikaisessa vaiheessa, jos ne auttiin niin kuin näkyy sieltä Joo. puskan alta. ja Pantsari heittää kämmentä täältä, ei pääse liidättelemään. Eli no joo, liidättelemään ja liidättelemään. Niin. Kevyt reilun satkun neppi oli varmaan tuokin. Kyllä. Aika vaikeasta paikasta. Mutta Bonaria siltä silti tulee korttiin punaista viivaa metriksi ja Kyllä. Timosella tosi varma hyssä. liittää tosi pitkään korkealla ja tulee nätisti. Joo, ehkä näihin tuli jopa aika järkevämpi, jos pystyy heittämään tuommoisen hyssän, niin se tuuli vähän ehkä kuljettaa myös sitä kiekkoa paremmin. Se ei tapaa sitä lentoa. Anttila on täällä ihan auttirajan tuntumassa. Taisi ollakin autissa. Ei kun itse asiassa. Nyt näyttää pahalle. Nyt näyttää kyllä. Nyt on ainakin, Tämä on autissa kyllä. Että jos ei äsken, niin nyt on. kyllä tässä kutkutellaan molempia auttereja vasemmalla ja oikealla puolella ja kuvaaja saa juosta. Kyllä. Sämmyltä hyvän näköinen känttäkö liikkaa. Käyttää vähän liikaa, mutta ottaa hyvät kutit keskelle päin. 50 metrin tikulle. Pantsari on 100 metrissä punaisella tikulla. Ja ihan perushyssä. Todennäköisesti putterihyssä. Ja näytti todella hyvältä kyllä. Pylkki 50 tolpalla tosiaan. Ja Jättikö vähän vajeeksi? Ei joku muutama metri siinä. Että Joo. Timosella samanlainen. Vajaa 50. Kyllä. Kovan näköinen oli, mutta ei. Aika. Se toi hysse vaatii vähän enemmän ehkä jerkkua sitten, että sen saa tuonne leikkaamaan tuohon tuuleen. Kyllä. Ja Anttila tulee auttirajan pinnasta ja sinne samoille tietämille Pylkin kanssa. Siellä taustalla näkyy sitä
lehdistä kyllä näkyy, että sillä on tuulta aika reippaasti. Joo, näkään ei ole tällä avoimella kentällä kovin itsestäänselvyyksiä, semmoista seiskan putit. Nämä pitäisi kyllä olla tietysti tämmöiset kolmoset, neloset, että näissä ei varmasti mitään yllätyksiä nähdä. Toivottavasti. Kyllä. Sieltä nostellaan pois. Ja pantsari vielä. Ja aika vaikeana pelattiin tää väylä nyt sitten tässä. Eli Timonen otti paariin ja muut otti bokin autin kanssa. Eli kaikki muut kävi autissa sitten vielä. Tuo on aika tyypillinen nuo autit tuohon väylään. Helposti tulee näillä tuulilla varsinkin. Joo, sit mennään kaikkia rakastamaan triplamandoon. Eli sit päätöksiä. Lähdetäänkö vetämään läpi vai seftataanko eteen ja otetaan helppo kolmonen? Niin, mutta se ei myöskään ainakaan omasta mielestä ei ole helppo se safetaus tuohon välillä. Joo. Timonen heittää tosi nätin heiton. Tää on paha kanssa. Aluksi heität todennäköisesti aika monta heittoa tosi kovaa monsterilla ja sitten tullaan tämmöiselle tosi tekniselle, missä pitää osua käppiin. Ja tuo käppikkä ei ole ihan lähellä tossa. Joo, se on 40 metriä ja etäisyys taitaa olla suunnilleen ja 3 metriä on tuo käpin koko. Kyllä. Siinä Anttila osui kans käppi ihan hyvin. Joo. Pylkki lähtee kämmenellä, putterikämmentä. Joo. Ja osuu mando puuhun ja taitaa pompata linja yli. Joo. Parilta lähtee jatkamaan sitten ja siitä varmaan näköinen. Laittaa pikkusen kori yli. On sen 7-8 metriä. Kyllä. Emil jäi tähän, mihin aika monesti safetattaa, jos safetattaa. En ole ihan varma, että ei varmasti oliko tarkoitus. Kyllä se oli ihan oikein näköinen heitto. Kyllä. Tässä vaiheessa Timosella alkaa olla silleen niin kuin hyvä tilanne. Mando-portti suoritettu. Mandojahan ei voi suorittaa, ne voi vaan missata, mutta sanotaan, että Mandoa ei olla missattu tässä näin. Ja kuitenkin pari pirkkoa tässä takaa ysillä, yksi boki siinä rasitteena, mutta semmoinen aika varman tuntuinen tilanne. On, ei varmasti tarvi ihan hirveästi jännittää enää. Väyliä ei ole ihan kauheasti jäljellä ja aika hyvässä asemassa on. Anttilan puttimurheet vielä jatkuu tuolta ykköskierrokselta. Etuisiltä siis. Niin, vähän semmoista. Emillekin vähän korkea. Oli. Joo, oliko liian helppo? No, ehkä joo. Sieltä Timonen nostaa sitten hieman perän pois. Joo, ja muut ottaa sitten vähän enemmän panssaripaarin ja Anttila bokin, niin Pylkki otti tuplabokin. Sitten taas saa heittää kovaa. Joo, tää on ehkä vasurille vähän semmonen helpommin peliin pelattava. Oikeakätinen joutuu varomaan vähän etuauttia ja vasemmalle jäävää auttia, eli joutuu heittämään koppia kohti aika pitkästi. Oikeakätisenä ja vasurina voi heittää sitten tuosta niinku vähän auti yli oikasten. Joo. Oikasten sillä lailla, mutta sama heitto käytännössä molemmilta, hanat auki. Hanat auki ja jonnekin. Siinähän väylä on tavallaan aika leveä loppupeleissä, kunhan avaus on mennyt tarpeeksi pitkälle. Niin sieltä aukeaa kyllä. Olisiko se yhtä leveä kuin Monsterin tyyli? Kyllä se suunnilleen sama levyinen on. Mutta nämä on tyypillisiä. Tuommoinen suora kautta hyssä. Joskus näkee, että tuossa on tuommoinen pieni mänty. Että heitetään sen vasemmalta puolelta semmoinen ylikääntävä. Joo. Niin kuin tämmönen. Tämmönen justissa. Sillä saa, se on, käänti aika paljon yli, mutta tuolla siis saa mittaa kyllä tosi paljon tuohon avaukseen, mutta se on myös, se haastaa sitten auttia aika paljon pahemmin myös. Mutta nyt on kyllä semmoinen matka vielä korille täältä, että täältä on varmaan semmoinen 180 metriä korille, että tarvii kyllä melkoiset lapaset, jos meinaa päästä tonne. Joo, vaatii varmasti ihan pienen ylämäkkeen näköjään vastatuuli. Joo. Taittaa olla. Anttila lähtee kanssa sitä aika lähellä ja aletaan kutkutella noita sivuauttia. Joo, korkealla.
sillä varmasti varmistetaan, että päästään, vai päästäänkö? En ole varma. Ollaan kyllä niin autirajoilla nyt tässä näin, että näytti vähän tuonne puskaan sukeltamaan, että voi olla, että ollaan autissa. Kyllä. Ja Timoselta hyvän näköinen taas. Joo. Siihen kummun päälle. Tosta on ehkä joku, mitä? 30. Niin, 30 metriä. Pantsari on sitten vähän keskemmällä, mutta vielä on pantsarillekin matkaa aika reippaasti. On. Hysse vähän näyttäisi. Aika kaukaa lähdetään hakemaan. Joo, mutta sillä taitaa olla tuuli just tuolta. Vähän näyttäisi, että... Joo, kyllä aika hirveä pommi. Kyllä. Joo, tässä kyllä niinku tuulen lukeminen ja sen hyödyntäminen nousee aika iso arvoa sekä Monsterilla että tällä väylällä ja kyllä tässä niinku vähän lähempänä olevat heitot, niin tyypillisesti kämmenellä aika hyvä lähestyä tähän normaalituuleen. Päästään niinku leikkaamaan tuulta vasten. Anttilalla tosi hieno lähestyminen. Siitä ei jää enää putauttavaa juurikaan. Timosella on vielä se 30 matkaa. Eli vähän tarjoille. Kyllä, sillä on aika hyvän näköinen ja varma tommonen, että ei mene liian pitkäksi, mutta annetaan kiikolle mahdollisuus. Pantsari neppaa vauhikkaasti taas pikku haiserihtavan putin. Tälle välille ei muuten taidettu birdie ottaa ollenkaan. Joo, Fieldissä. Joo, kyllä tää on kolmanneksi vaikeimpana pelannut väylä koko kierroksella ja 0 birdiä. Veikkaan, että tuolla tuulella on myös osuutta siihen. Kyllä me luulisin, siis vaikea väylä toki, mutta luulisin, että avoimessa sarjassa on semmosia kavereita, mitkä pääsee tonne pöreille silleen suht varmasti kuitenkin myös. Joo, se oli aika suora vastainen se tuuli tuossa avauspaikalla, niin se käänti näitä kiekkoja paljon oikeille rystypelaajille. No sitten tullaan Goaldi 17. Tää onkin ihan uusia lisäyksiä tälle kesälle, eli pelataan täältä vähän kauempaa, mitä tyypillisesti ollaan nähty Lykylammella. Ja tossa on tommonen aika selkeä gappi tai 2, joko oikealta kaukaa tai sitten tuosta puitten välistä. Tää on minun mielestä parani väylä ja selkeästi tosi paljon tällä muutoksella, mutta myös vaikeentui todella paljon. Onko tää toiseksi vaikeimpana pelannut? Joo, tää on toiseksi vaikeimpana pelannut 5.2 keskiarvolla. Eli par on 4, niin silloin se tarkoittaa, että tää on aika hankala jo. Kyllä. Eli tarvii heittää tommonen pitkä tämmönen liitävä heitto. Tääkin on liian vasemmalla. Tää on vähän liian vasemmalla, eli se on oikeastaan 2 vaihtoehtoa tuossa väylän vasemmassa. Väylän oikeassa lajissa tulee sitten outti ja se on ihan uutta lisäystä. Voidaan lähteä kakkosheittoon pelaamaan se outi yli suoraan korille. Jonkunlaista riskit tietysti sitten puihin osua ja kikata takaisin tuonne niin kuin outtipuolelle. Sämmylä aika hyvälle paikalle tommonen. Tuosta on tosi hyvä jatkaa. Joo, vähän lyhkäisenä, mutta joo. Tosiaan tuossa näkyy nyt, että sitä voitaisiin pelata tuolta oikealta kaikkien puitten takaa, jos on kunnolla lapasta. Kyllä. Tarvii olla aika raaka heitto sitten siihen, että sinne päästään. Lähti matalaan kyllä. Ja matalana painaa. Tämä ei ole ikinä pelissä tuossa mutkassa. Tääkin on vähän semmonen, tää kakkosheitto, niin tässä on vähän miettiä, että taitaa vähän haastaa sille ehkä mentaalisesti, että safetatko vai lähdetkö hakemaan tuolta just outin yli, koska... Joo, siis mun mielestä tässä on niin kuin väylän pitää erotella, että jos heitto ei ole täydellinen, niin birdie ei ole tulossa. No joo, se on kyllä. Ja sitten sä minimoit sen vahingon siihen baariin. Ja tuossa edellisessä tehtiin se, että siinä pelattiin selkeä placementti luukulle, josta päästään heittämään se 50-metrinen näpy tonne alle. Kyllä. Matkaa oli kuitenkin niin paljon korille, mutta tästä lähdetään varmaan uutta yritystä yli ja sitten niin kuin näkyy, niin sillä on noita puustoppereita tuossa autin jälkeen, eli jos runkoon osutaan, niin ollaan taas autissa. Sinne taitaa tulla tuli läpi peliin, mutta vielä sitä on vähän korille matkaa. No ei kovin monta metriä lopulta.
Sen verran lähellä oli tuo kamera. Kyllä, jollain putilla se on varmasti. Pantsari hyvässä paikassa. Pikkunen foreantse ja siellä ollaan pöydiputilla. Kyllä. Timonen kakkos placement heiton jälkeen ihan optimaalisella paikalla sitä paaria varten. Ja ei tässä Timonen paljon muuta tarvii kuin näitä paareja naputella. Kyllä. Naputella tässä lopussa niin aika selkeät erot kuitenkin sitten on taaksepäin. Täällä ollaan vähän täällä metän puolella, mutta Onpa hieno päässä läpi. Kyllä. Todella hieno heitto ja ihan milli. Vielä jää Timosella vähän matkaa vaikka hyvän näköinen oli. Ja nyt putosi kyllä erikoisesti. Tuuli näyttäisi, että tuuli olisi työntänyt vielä tuonne koria kohti. Mutta... Joo, ja kiekko pyörähti tolleen vähän Joo. omituisesti muutenkin pois tosta. Pantsari laittaa pikkuhysen alle ja... Semmoinen vähän korkea tässä. Joo, melkein tuonne S-lenkkiin melkein osuu tuonne ylös. Se ei paljon sieltä jousta. Pantsari ottaa paarin pois sieltä. Anttilalle paari. Joo, paari on kyllä tässä välissä semmonen, että sillä tuskin hävii kellekään. Se on. Just näin. Timo otti siitä poki ja pylkille oli tupla siellä autti pyörimisten johdosta. Sitten viimeiselle väylälle heitetään 121 metriä suora heitto. Tai hyssä. Tai hyssä. Isot pojat voi heittää hysseen, mutta aika tyypillisesti tässä varsinkin tämmöisellä tuulella näkee, että ne on vähän matalampia suoria heittoja. Vähän tämän tyyppisiä. Tässä toki näyttää aika pahasti syövän toi tuuli tonne oikealle ton kiekon. Joo. Anttila lähtee aika korkeana. Ja tulee läpi. No. Siinä kävi pikku. Siinä oli joulu. Timonen heittää kyllä hienon varmistelun tonne noin. Tosta riittää nyt se paari ottaa. Niin. Joo, tossa on vielä korin takana samanmoinen rinne, mikä tässä eessä näkyy, niin tuskin hakkee tuosta edes pönttöä. Se on aika riski. Pylkki suorana. Oho. Leikkaa. Kyllä siellä vastaisia virtauksia on, kun noin paljon leikkailee. Niin kuin vähän kaikilla on näkynyt tuonne oikealle, paitsi Timosella. Niin. Joo. Ja tässä on aika inhottava paikka. Eemi ottaa tommosen. Ja tässä on itse asiassa niinkin tiukka paikka, että onko jaetun kakkospaikan Joo, taitaa olla itse asiassa. Tila jaossa, että paari pitäisi saada. Timonen neppaa vaan alle ja pylkki on kerennyt jo suoritella tuolla yhden heiton välissä. Joo, itse heitti yläpanttaan. Joo, heitti yläpantaan sen tuossa matkalla ja sitten on tekemässä jo seuraava ja hyvän paarin siivoo hyvällä lopetuksella. Kyllä. Pantsarilla on nyt hopeesta käytännössä tasapeliin. Sieltä on Valtteri Roohen noussut takaa kakkossijalle ja siitä jaettu kakkossija Pantsarille. Tärkeä putti. Ja Timonen korin kiekko ja kädet pystyy voittajamerkkinä. Nyt sieltä rupeaa jo vähän hymyäkin irtoamaan. Kyllä. Aika. Silleen julistetaan voittaja. Anttila vielä käy siivoamassa oman paarinsa pois. Timoselta tosi fiksu peliä kyllä koko, varsinkin tämän kolmoskierroksen ajan. Joo, semmoista tosi solidia ja aika plussavoittoiset tulokset jäi tällä kierrokselta. Eli Timonen pelasi paarin, Pantsari +5, Anttila +6 ja Pylkki +6. Että ei ihan samanlaista vauhtia mitä ensimmäisellä kierroksilla. Joo. Tämä tuulen suunnan muutos ja aika vahva tuuli niin teki tämmöisiä tuloksia. Ja
Meillä on top 10 nousi siellä uusia pelaajia. Timonen tietysti voitto, Pantsari Rouhe jaettu kakkosia, Konsto Vanhanen 4. ja Aapo Halmeenmäki 5. ja sitten muut sijat näkyy tältä statistiikoista. Kyllä. Kiitoksia kun olit mukana seuraamassa ja ensi vuonna tule säkin pelaamaan tänne kisoihin. Kiitos. Moi moi!